Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tietysti Ilta-Sanoman täytyy Ilta-Sanomien taas marssittaa näitä tutkijoita, näitä vihervasemmiston tutkijoita. Eri yliopistoissa Suomesta eri asteisia ja vähän Ruotsistakin. Ideanahan on tämä vanha juttu. Amerikassa on todettu, että nämä sosiologien ja siellä olevien vasemmiston tutkimukset ovat yhtä tyhjän kanssa, koska ne on poliittisesti motivoituneet. Politiikka on tullut siihen tutkimukseen. Ja nytkin mitä tahansa perussuomalaiset ehdottavat, että sitä rikosoikeudesta alarajaa laskettaisiin esimerkiksi 14 vuoteen. Ja ei ole mitkään tutkimukset tukenut tätä. Yhdysvalloissa esimerkiksi on sellainen, että siellä voidaan tuomita nuorikin aikuisena rikoksen tekijänä, jos rikos on riittävän raaka. Ja se on ainut keino saada estettyä sitä, että näitä pieniä nuoria tyttöjä ja poikia käytetään nimenomaan näihin rikosten tekemiseen, koska lasketaan, että ne rangaistukset ovat mitättömiä tai ei ollenkaan rangaistuksia, kun on alaikäinen. Ja ei siihen nyt kyllä mitään muuta keinoa ole, kuin että laskea alas sitä ikärajaa, että niistä tulee oikeasti sitten rangaistuksia. Koska muuten on helppo värvätä, kun nuorille kerrotaan, että et sä saa mitään rangaistusta. Ja käytännössä se on siis ihan olematon se homma. Vähän nuhdellaan ja niin edespäin. Kyllähän se on selvä asia, että jos rikollisuus menee sillä lailla, että nuoria värvätään, nuoria juuri alaikäisiä, niin kyllähän siitä pitää alaikäisellekin sitten kehittää rikosoikeudellinen vastuu. Nämä asiat ovat aivan aikaansa jäljessä, se oli ihan toinen asia aikaisemmin, kun ei tämmöistä, se oli moraaliseettisesti, rikollisetkin piti huonona sitä, että lapsia värvätään rikoksia tekemään. Ja nyt Ruotsissahan ne jo ampuu ja tekee kaikenlaista nämä. Niin kyllähän siis se on yksi merkittävä asia. Eli siis toisin sanoen, niin ajatelkaa nyt, Ilta-Sanomat esittelee näitä vihervasemmiston asiantuntijoita, näitä politisoituneita tutkijoita, joiden idea on se, että rikollisuudesta päästään eroon, kun päästään eroon rasismista. Että se on rasismin aiheuttamaa tämä, että jos joku ampuu toisen ja minkä ihmeen rasismin, kun ne ampuu paljon siellä toisiaan siellä Ruotsissa nämä jengit. Ja koko tämä höpötys, että se, sillä ratkaistaan jollain ikään kuin rasismin ehkäisemäisellä sitten tämä jengiytyminen. Kyllä siinä on taustalla moninaiset muut asiat ja siinä on kysymys siitä, että esimerkiksi huumerikollisuus, kun ne huumeet leviävät tämmöisen liberaalin politiikan, jossa ihaillaan kaikkia, niin kuin me nähty tämä meidän Sanna Marin jauhojengikin. Kyllä sillä semmoista glamouria on niiden porukassa huumeiden käytöllä ja semmoista, riippumatta nyt siitä, käyttikö Sanna Marin huumeita vai ei. Mutta joka tapauksessa niin tämmöinen asenne ilmasto, jossa ollaan myönteisiä näille huumeille, niitä käytetään vähän enemmän, aluksi annetaan ilmatteeksi, sitten ruvetaan rahastamaan, niin se luo rikollisuudelle aivan mahtavat toimintamallit ja rahaa liikkuu ihan hirveästi. Niin se varmasti on omiaan tekemään tätä hommaa. Siis niin kauan kuin rikollisuus niin sanotusti kannattaa, niin silloin rikolliset toimivat hyvinkin ahkerasti. Ja tämäkin on ihan naurettavaa, että Suomen poliisitkin sanoo, että tämä kuoleman partiojärjestö, niin senkin kuin johtohahmot, jos on vankilassa, niin sen toiminta vaikeutuu. Kyllähän se on selvää, että jos rikolliset on pitemmän aikaa vankilassa, niin sen vähemmän he tekevät rikoksia. Tämä on ihan typeryyttä. Se on Amerikassa todettu, se on joka paikassa ihan oikeasti järkevien tutkimusten pohjalta, joita tämä vihervasemmisto ja radikaalisiipi ei halua edes kuulla korviinsa. Eli kyllähän se on niin, että jos tilanne on se, että rangaistukset kovenevat ja pitenevät ja ihmiset on vankilassa poissa tekemästä niitä rikoksia,
Se on 70-80% Suomenkin rikollisista on rikoksen uusijoita. Niin ajatelkaapa sitä. Jos he olisivat siellä vankilassa pitempiä aikoja, tai vaikkapa loppuelämänsä siis ääritapauksissa, niin ei varmaan syntyisi niitä rikoksia. Ei ne siellä yleensä vankilassa pääse niitä tekemään. Jos pääsevät, niin sitten kyllä vankilaitostakin on syytä kehittää, ja varmaan onkin. Koska tuommoista avovankilat ja muut, niin siellä ilmeisesti huumeiden käyttäminen, ja että nämä huumejohtajat näistä vankiloista väitetään, että ne johtaa näitä operaatioita. Mutta joka tapauksessa kyllä siis rangaistuksia koventamalla on yksi keskeinen keino. Eihän se kerta kaikkiaan ihminen pääse tekemään rikollista, jos se on vankilassa, eikö niin? Tai sitten vankila on sitten aika huonosti hommansa hoitanut. Niin tämmöisiä itsestäänselvyyksiä vastustetaan, ja koko juttu, mikä siinä Ilta-Sanomissa oli, oli siis suunnattu jälleen perussuomalaista siellä vastaan, kun siellä on sisäministeri ja oikeusministeri, jotka ovat perussuomalaisia ja ovat selvästi ottamassa selkeitä kantaa asioihin. Mutta sehän se pelottaakin. Ne pelkää sitä, että perussuomalaiset nyt saavat tästä mainetta ja kunniaa ja saavat asioita kuntoon, koska he ovat juuri näitä epäkohtia koko ajan toistelleet ja tuoneet esille. Muut ei oikeastaan puolueet ole samalla lailla niistä maahanmuuton ongelmista oikeastaan edes puhuneet. Eli kyllähän tämä on ihan järkevä juttu, olisi rangaistusten koventaminen ja alaikärajan laskeminen. Eli se pitäisi olla sidottu siihen rikoksen laatu. Jos se rikoksen laatu on riittävän suuri, niin kyllähän alaikäinenkin voidaan tuomita täysikäisenä. Mutta siis koko tämä Suomen rangaistusasteikkohan on tietysti naurettava ja itkettävän rajamailla. Eli kyllähän meillä täytyisi olla nimenomaan tämmöistä jengirikollisuudesta ja huumausainerikollisuudesta siihen liittyvästä oikein kunnon tuomiot siis. Ja se nyt taas on kokonaan sitten meidän oikeuslaitoksen kehittäminen, kun siellä on nämä vihervasemmisto päässyt vaikuttamaan siis tähän mielialaan. Niin, että sitäkin pitäisi kehittää niin, että tosiaan katsottaisiin ja määriteltäisiin ne rangaistukset ja ne teot niiden vakavuuden mukaan. Eikä mitään tämmöisiä juttuja, että arvotaan tuomioja ja jos joku onnistuu keksimään jonkun porsaanreijan, niin hän pääsee sitten niin kuin ikään kuin koira veräjästä. Mutta tällaisia ajatuksia tässä tuli tuon Ilta-Sanomien artikkelin luettua ja täytyypä mennä jatkamaan taas tuolla vähän tilaisuutta. Tässä välillä oli tämmöinen tauko ja kaikkea hyvää teille ja miettikää itsekin näitä asioita. Jos olette minun kanssa miettiä, niin se on mahdottoman yksinkertaista. Tilaatte vaan kanavan, ei edes maksa mitään ja peukutetaankin yhdessä. Kiitos, hei hei!